Se on terve teille kaikille. Ja minä olen Jeffre ja tervetuloa pelijoulukalenterin 7. luukun pariin. Tänään meillä pelinä on Die Hard Dungeon. Ja tää peli ei löydy Steamista. Tämä löytyy vain ja ainoastaan, tai ainakin tällä hetkellä löytyy ainoastaan Desurasta. En tiedä, tulevatko ollenkaan viemään tätä peliä Steamiin. Toivottavasti tulevat, nimittäin mä ainakin itse haluaisin Steam-avaimen tähän peliin, kun se peli julkaistaan. Joskus Steamissa, jos julkaistaan. Ainakin ihan hyvältä on vaikuttanut, mitä mä oon pelannut tätä. Ja tosiaan tähän peliin antoi minulle vihjeen, tai vinkin itse asiassa sellainen henkilö kuin Neurotic PS Gamer, eli paremmin tunnettuna nimellä Neukku. Mutta lähdetään katsomaan, miten tämän päivän seikkailu meidät vie. Eli meillä on tällä viikolla ollut aika lailla just roguelike meininki tämä meidän pelailu tässä joulukalenterissa. Eli tää vaikuttaa ihan kuin Zelda-peliltä tosta, ihan kuin Nessin tai Nintendon Zelda-peleiltä, eli tämmönen ylhäältä kuvattu mäiskyttely ja läiskyttely. Mutta joo. Missä meillä on? Siellä on toi. Missä täällä on avain? Siinä on avain. Yks sulla koko ajan kädessä. Mutta joo, jatketaan eteenpäin. Tosiaan meillä on ollut aika roguelike-teemainen tää viikko, eli Noin ja. Vielä yksi. Noin. You have rescued the companion chest. It will follow you throughout the dungeon and collect any treasure you find. Okei, okay, eli tämmöinen pienempini arkku, joka kulkee meidän matkassamme. Ja missä meidän pyssykkö? Where's our gunner? Siinä on meidän ase. Mutta me lähdetään seuraavaan huoneeseen, joka on täällä. Ja tuota me jäljetään, sitten hyökkäämme tuon punaiseen. Ja jatketaan ylöspäin. Noin. Ja mä oon tätä tosiaan pelannut striimeissä, eli jotkut, jotka seuraa mun striimejä www.twitch.tv/JeffreJeffre, tietävät, minkälainen peli tää on ainakin ollut meikäläisen mielestä striimeissä. Tää ei maksa kovin paljon, kun tän ostaa Desurasta. Tää maksaa jotain 4 €. Eli tää on halvempi kuin toi Roguelegacy. Roguelegacy muistakseni maksoi... Maksoiko se jotain... Oho, herranen aika. Maksoiko se jotain Paljon se maksoi mulle? Maksoiko se jotain... 7 €? Eikö hetkinen, 13 €. Sanokaa, jos olen väärässä, mutta... Vittu. Vihu! Ei haatana! Noin. Ja vihu. Noin. Okei. Okay. Open. 3 yritystä. Katsotaan, mitä tulee. Iron Fist. No vittu, ei tullut kukkaan nyt kyllä. Ei tullut tuotakaan. Tuli pelkkä Iron Fist. Eikö Iron Grip hän se oli? Iron Grip tuli pelkästään ja jatketaan seuraavaan osuun. Siinä kuulikin heti ekasta. Dead from the first. Ja minä oon tarttunut tulehen. No mitä vittua? Niinkö niin joo? Jaha, jälleen kerran tämmöisessä. Noin. Eli mennään tänne seuraavaan huoneeseen ja katsotaan, mitä täältä löytyy. Jaa. Jaa. Tuossa on tuommoinen ja 3 yritystä taas kerran. Sininen, onko tuo joku blokki? Jaa, lisää ja
kolmas on sitten tuommoinen keilapallo. Okei, kiinnosta. Mielenkiinnosta shrapnel damage. Okei. Okei, mitä vittua? Mutta jatketaan seuraavaan kenttään, tai seuraavaan osuuteen. Mitä täällä on? Jää näitä sinisiä kusipäitä. Jättä kentis blue assholes. It's those blue assholes again. Oh fuck. Mutta ei kai tässä voida mitään. Minä olin Jeffrey ja me nähdään sitten me nähdään vasta maanantaina taas. Huomenna on taas kunniavieras luukun paikka ja huomenna voin sen verran vihjen antaa, että peli, jota pelataan, on hyvin, no se ei ole, no se on vähän crazympi kuin mikään meikäläisen tämän tämän viikon luukun peleistä. Nämä kaikki on ollut just tällaista teemaltaan aika ritarillisia tai tämmöisiä dungeon crawlereita ja tällaisia aika rokueläikkejä, mutta sunnuntain peli, tämä sunnuntain kunniavieraslukun peli ei tule olemaan mikään samantyyppinen kuin mikään tämän viikon muista peleistä. Mutta me nähdään maanantaina. Kattokaa huomenna seuraava luukku. Mä olin Jeffre ja se on... Moi!